Ponsse S10. Klassikkomalli vuodelta 1998. Tarkkasilmäisimmät ehti jo huomata, että kuormaaja ei ole alkuperäinen. Siellä lukee Kessla kyljessä. Se on kuulemma siihen jo edellinen omistaja vaihtanut. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Ja. Ajoboksi alkoi takkuamaan. Ohjausjärjestelmäkin on jossakin vaiheessa jo vaihdettu. Mutta vaihdettiin se nyt samalla. Saatiin kaikki viat pois koneesta. Nää on vähän sellaisia... Siellä täällä on erilaisia koneita, että miten näitä on tehtykään. Tässä nyt onneksi ei ollut mitään isoja yllätyksiä. Mutta tuotu hytin alla, kun noita venttileitä aina laittaa, niin onhan se vähän semmoista ähräämistä. Siellä on Lauri näköjään säätelee noita liikkeitä nyt lävitte. Voitais mennä vaikka hyttiin katsomaan. Miltä vaikuttaa? Sä säätelet minimivirtoja vai? Ei tästä näy mitään. Joo, minimiä tällä hetkellä. Kiiltää niin kauheasti. Hei, näytäpä se muuten nyt ihan videolle se jatkeen kanssa. Me sitä ihmeteltiin, että minkä takia jatke veti sisään jatketta, mutta ei työntänyt ulos. Niin, tämä oli, punainen puoli on sisään ja vihreä puoli on ulos. Näkyykö tosta nyt yhtään, niin sinne menee ihan hirveästi virtaa. Toisen suuntaan 600 mA, mutta toisen suuntaan 2200 mA. Ja sillä 2200 mA saadaan, no tuo oli sisäänpäin, tämmönen nopeus. Tommonen hidas, rauhallinen liike ulos. Ei tämmösiä oikein niinku... Siis... Kun 24 voltin kone on, niin kyllä 700 mA pitäisi saada niinku ihan maksimivauhti. Ja nyt jos sinne menee 2200, niin vaihtoehdothan nyt on se, että joko sinne on laitettu 12 voltin kelaa 24 voltin koneeseen, silloin me saadaan sinne menemään niin paljon virtaa. Tai sitten tuo kela vetelee viimeisiä ja on jo osittain oikosulussa ja sinne pitää hirveästi laittaa virtaa. Se ottaa siis hirmuisen määrän tehoa ja saa sillä aikaiseksi noin hitaan liikkeen. Niin minä en jaksa uskoa, että se edes 12 voltin kela tonne olisi laitettu. Niin tuo ei kyllä niinku normaalia ole. Mutta onneksi isännällä on tossa ylimääräisiä vaihtokeloja, niin mepä kokeillaan vaihtaa se jatkeen kela ja katsotaan miten siinä käy. Mä menen ottaa tuolta se toisen jatkeen kela pistokkeen irti, niin katsotaan kumpi puoli se on. Joo. No niin. Sieltä, meisseli ja... Mikäköhän tämä järjestys nyt oli? Tossa on nosto selkeästi. Tuossa. Oliko se jatke? Ei kun näissä on ledit. Se on ulos. Tossa taisi olla jatke. Jatke sisään. Joo. Niin tämä puoli on silloin jatke ulos. Joo. Nämä on kyllä hyviä nämä ledilliset Hirschmannit. Äkkiseltä näyttää, että näissä ei ole ledia, mutta tuolla sisällä on pieni ledi, joka syttyy nyt kun Lauri vetää sitä sisäänpäin. Näin. Silloin kun tuolla tapahtuu liike. Joo. Eli jatke sisään, niin toinen puoli on jatke ulos tuolla. Hyvä! Sammutetaan kone siihen ja vaihdetaan tuo kela, niin katsotaan miten se vaikuttaa asiaan. Joo. Se tulee mun mikrofonista vaan se ääni. Vain kauneimmat äänet sallitaan videoon. Vähän pelottaa nuo kelat tuossa vieressä. No otetaan nuo viereisetkin irti siitä. Ja sotketaan ne tietenkin. Mehän laitetaan niihin tussilla merkin, että mikä on mikäkin. 1,
2 ja 3 nyt saa olla semmoset. No onhan niissä tietenkin nuo nimet noissa kaikissa piuhoissa, mutta kun en nyt nähnyt niitä. Pelottaa, että mä murjasen ne tuosta nyt mukana. Niin. Sä voit irrottaa ne useammatkin, että sinne mahtuu vaihtaa. No ihan ajattelin, että kun on niin lyhyt avain, niin ei meinaa mahtua, se pikkusen ottaa tuohon. Tiukka. Tässä on toisenlaisia avaimia. Tää menee täällä, jos se vaan tää toinen lähtee. Sama ongelma niissäkin avaimissa, että lähteekö vaikka. Pyörähtää tyhjää. Onko iskevää ruuvin vähän niitä? Se meinaa nyytätä tuon kannan ihan. Näki jo, että lähtee pyöristymään. Ei siellä mitään roskaakaan pohjalla. Saa tiukassa olla kuusiokolo, jos kerran ihan pohjaan laittaa, niin alkaa kanta mennä. Voi. Mulla muuten taitaa olla. Pitääkin hakea autosta. Hei, kamerassa on magneetti. Aina oppii jotain uutta. Täältä jytky. Mutta se pitäisi saada se 6-millinen kuusiokolo tohon päähän. Löytyyköhän meillä semmosia? Jospa se on jossain tossa pysyisi tuo kamera. Se aika. En tässä nyt mitään ruuvin vääntämistä ole tullut katsomaan. Lähti se. Ja sitten se uusi kela. No uusi ja uusi. No se on niitä. Todella uusi. Jos se toimii, niin se riittää. No katsotaan nyt. Saatko Niin. mitattua sen? Joo. Mulla on tuo niitä 200. Saisiko yleismittari? Vanhoja kunnon Monsun Tisonin keloja. Alkaa olemaan harvinaisuuksia nämä. Katsotaan mikä ero siinä on. Huvittaa 2,5 amperia. Se on kyllä hirveästi. 22 ohmia kuulostaa ihan järkevältä. 24 voltin koneessa, niin sinne saadaan se reilu amperi menemään virtaa. Mutta täällä kaverissa niin 8 ohmia. Ihan niin kuin se olisi 12 voltin vehje. Mutta se mua ihmetyttää, kyllähän niitä on noita 12 voltin. Esimerkiksi vanhoissa minibruneteissa niin on 12 voltin noita Monsunin keloja. Mutta kyllä mä ihmettelen sitä silti, että niinku, yleensä 1,5 amperilla niinku liikkuu. Ja tämä oli niinku 2,2 amperilla ei saatu edes niinku vauhtia vielä. On niissä eroja. Täällä sitten vaan tarkkana, kun tää lähtee säätää uudestaan, että ei se ammu mihinkään. Ampuu ihan varmasti. Mut Siitä voi vähän ottaa jo valmiiksi. ainakin täältä tiiviste puuttu välistä. Jos ei se lentänyt jonnekin tuonne, mutta epäilen kyllä vahvasti. Onko siellä kooren kanssa vai? Niin. Täytyy laittaa vasiliiniin, että vähän kiinni. Kuka soittaa? Ei nyt kerkeä. Joo, ei siitä kyllä. Missä meidän Ooren kato? Ei kun on siellä, juu tuosta. Virautti sen jo pois tuossa, kun otin tuota. Jos se pysyisi nyt paikallaan siinä. Noin. No, mitä enää? Pitäis varmaan sanoa, että löysin Ourenkaan, kun siellä sieltä vielä etsii sitä. Ei aina kerkeä. Mä löysin se!
Sitähän minäkin. Oishan se vuotanut tuossa. No. Meneekö ne? Mene. Ainahan tää rypeämistä ja räpeämistä kädet öljyssä. Oho. Ei laiteta ihan yhtä tiukkaa, missä ne oli viimeksi. Joku, oliko Hyundain kaivuri, semmonen ranteenpaksunen nippu sähkökaapeleita, mitä oli rassaamassa siellä ihan siellä se kaivinkoneen keskellä siellä, kun sukesi kädet edellä, niin pääsi just sinne yltämään siihen kaapelisarjaan vaseliinia täynnä ja sillä niin kuin lanteita myöten mustassa vaseliinissa. Niin sitten kun tulin pois sieltä, niin mä sanoin sille isännälle, että mä rupesin sähkömieheksi sen takia, että ei tarvitse liata käsiä. Tunsin oloni tosi fiksuksi. Mukavaa homma. Joo. No, tossa oli nuo. Tämä silloin. Tuota ei tarvita. Kun nähdään, että toimii. Nyt nähdään. Oilonilla käyttöön. Pistetään kone käymään ja katsotaan. Hytti on vielä nostettuna pystyyn. Täälläkin on kaikki. On se pyöreikin tuolla. Ja runkoon vasten tuo avain tuolla se aina vetää oikoiseen. Maatavasti. Jos se nyt siinä hetken pysyisi paikalla. Mut laitetaanpas tuota vähän jatkee ihan minimi nuo virrat. Ja sitten käytetään niin se tuo sisäänpäin. Joo, nyt toimii niin kuin pitääkin. No niin, sitten mä käyn vähän täältä säätämässä näitä liikkeitä pienemmäksi. No, se oli 12 voltin kelaa tuossa. Kaikenlaista. Fiksumpihan siitä tulee kun vaihdetaan. Annetaan 2-4 voltin koneessa olla 2-4 voltin kelat. Hui kauhistus mikä vauhti sisäänpäin. Onkohan siellä semmonen regeneroiva kara vai mikä se on? Ei kun sehän työntää jatketta ulospäin. Eiku mitenkä päin se menee? En jaksa nyt ajatella. Noin, tää riittää meille. Meillä on täällä alkuperäinen ohjausvippu, se saa jäädä. Runko-ohjaus tullut tohon, kun se aikaisemmin oli siinä pääkallolla tuossa noin. Nyt se toimii tästä. Tallennetaan muutokset. Kierrosnopeusanturi oli rikki tuossa vauhtipyörällä. Siihen ei satu olemaan nyt uutta tilalle, niin pitää tilata ja hommata semmonen ja tulla vielä loppuun säätämään. Nyt kun se on rikki, niin me ei pystytä ajon puolta sitä tehonrajoitusta säätämään sillä tavalla, että sit kun ollaan täydellä kuormalla suossa, uponeena suossa, niin silloin niin järjestelmän pitäisi pystyä säätämään ja rajoittamaan maksimivauhtia, että on mukava ajaa. Sitä me ei nyt pystytä tekemään. Ja lisäksi meitä puuttuu, potikkakin oli rikki tuosta niin kuin maksiminopeuden säädöstä. Niin nyt tää jää vähän kurjaksi käyttää tämä kone, mutta toisaalta siinä nyt ei mene kauan, että potikka saadaan, ja eikä siinä pitäisi niissä nopeusantureissakaan kauan mennä, että saadaan semmonenkin, niin pitää tulla toisena päivänä säätämään tämä loppuun. Mutta kuormaa ja on ihan mukava käyttää. Saankohan mä tää, jos se oliko tuossa jalkojen välissä tässä näin, niin no onnistuuhan tämä. Tästä tuli ihan mukava. Tyhjä käynnillä toimii. Niin. Toimiiko hyvin? Joo. Ihan mukavahan tämä. Siis mun mielestä on hyvä kuorma niinku liikkeelle. On tosi hyvä ja aika jämpti. Tää ei mikään ihan älyttömän vanha ole tää Kesla. Joo. Ihan varmaan syystäkin on vaihdettu tähän. Helppo ja nopea oli säätää. No sillai jämäkkä ja hyvä Joo. liikkeelle. Harmi, että se jäi nyt se nopeusanturi oli sökönä, niin Niin. pitää tulla toinen päivä tilalle, mutta kuuluu toimenkuva. Ja jatkeestakin muuten tuli hyvä. Toimii pienillä virroilla. Meniputellaan viimeiset ja lähdetään kaahaamaan
Kai me johonkin huoltoasemalle mennään syömään. Joo, joo. Ja Kaljalla. Kaljalle. Joo, joo. Aja sää mennessä, niin mä juon tullessa, vai miten päin se meni? Hyvää seuraavaan kertaan, moro!